Tänä iltana Yhdysvaltain presidentinvaalia ja sen seurauksia arvioivat New Yorkissa pitkään asunut tutkija Dan Steinbock, elinkeinoelämän valtuuskunnan johtaja Risto Penttilä ja syyskuussa Yhdysvalloista palannut ulkoasianneuvos Jukka Leino. Hyvää keskiviikkoiltaa. Kuten uutisistakin kuulimme, George Bush on siis voittanut Yhdysvaltain presidentinvaalit ja saanut äänestäjiltä selkeän tuen valtuutuksen seuraavalle kaudelle. Me puhumme tänään siitä, miksi amerikkalaiset valitsivat Bushin ja mitä hänen toiselta kaudeltaan odotetaan. Tervetuloa keskustelijat. Ja katsotaan tähän aluksi tuota karttaa, jossa näkyy Bushin kannatus, eli Bushin takana on 29 ja Kerryn takana 19 osavaltiota. New Mexicon, Iowan ja Ohion tulostahan ei ole julkistettu ja ne ovat tuossa vaalealla värillä tuossa kartalla. Päivän mittaan elettiin jännityksessä siitä, toistuvatko 4 vuotta sitten tapahtuneet, voisiko sanoa sotkut, äänestyssotkut ja ennakoitiin sitä, että demokraatit riitauttavat tuon Ohion tuloksen ja sitä kautta myös Bushin voiton. No näin ei käynyt, mutta tietysti voi kysyä, että onko Yhdysvaltain presidentinvaaleihin tullut pysyvästi tämmöinen toinen kierros, eli tämmöinen juristien kierros, jossa lähdetään tälle ääntenlaskennan tielle. Mitä sanotte tähän? Varmaankin juristit Yhdysvalloissa tarttuu mihin tahansa tilaisuuteen päästä mukaan, mutta nyt tämä oli niin selkeä juttu, että mä luulen, että seuraavaan kertaan mennessä on jo saatu vähän paremmat vaalikoneet ja muut, ja että mä en näkisi, että tämä on lopultakaan pysyvä ongelma. Että viime kerralla se oli suuri ongelma, nyt katsottiin vieläkö se on, ja nyt näyttäisi, että oltaisiin menossa ehkä parempaan suuntaan. Että vielä mä en olisi valmis siihen, että niin kuin juristien käsiin tämä kokonaan menee. Ja juurihan tuo Kerry tuossa äsken totesi, että se on kyllä kansalaiset, kun vaalin suorittaa, eivätkä paikalliset juristit. Että mä uskoisin, että tuo arvio on ihan oikein. Että. Niin, todetaan tähän, mihin Jukka Leino viittaa, että siis Kerry on toisin sanoen aloittanut nyt puheensa kannattajille, josta me näemme täällä suoran välähdyksen. Me palaamme siihen myöhemmin, että tulette näkemään tämän Kerryn puheen parhaimpia paloja. Hän totesi siinä, että valta on äänestäjillä eikä tällä ääntenlaskuprosessilla. Mitä sanot, Dan, tästä juristien vallasta? En minä sitä pysyvänä rakentana laisinkaan. Se oli poikkeustapaus viime vuonna tai 4 vuotta sitten ja se tulee olemaan sitä jatkossakin, jos niin käy. Nämä oli hyvin tasaväkiset vaalit. Aivan yhtä tasaväkiset kuin viime kerralla. Ja se johtuu siitä, mutta niin kuin tässä juuri todettiin, niin tämä oli suhteellisen selvä peli. Ja tässä minusta oli kyse paljon syvemmistä rakenteellisista vaaleista kuin oikeastaan edes turvallisuus- tai talouspolitiikasta. Me haluamme katsoa tänään vähän amerikkalaisin silmin tätä ja pohtia nimenomaan sitä juopaa, joka on Euroopan ja Yhdysvaltain välillä. Eurooppalainen näkökulma Bushiin ja tähän ensimmäiseen kauteen ehkä kilpistyy jollakin tavalla Le Monden poliittisen kommentaattorin lausuntoon, jonka mukaan amerikkalaisista presidenteistä Bush on onnistunut luomaan huonoimmat suhteet Eurooppaan sitten toisen maailmansodan. Ja tässä tämä lausunnon taustalla on tietysti Irakin sota. Ja nyt muistin virkistämiseksi, niin katsotaan muutamia lausuntoja tuolta menneiltä vuosilta. And presenting to you the President of the United States. Some of these regimes have been pretty quiet since September the 11th. But we know their true nature. The Iraqi regime has plotted to develop anthrax and nerve gas and nuclear weapons for over a decade. States like these and their terrorist allies constitute an axis of evil, arming to threaten the peace of the world. Secondly, I'm confident the American people understand that when it comes to our security, if we need to act, we will act. And we really don't need United Nations approval to do so. Les États-Unis viennent d'adresser un ultimatum à l'Irak. Qu'il s'agisse, je le répète, du désarmement nécessaire de l'Irak ou du changement souhaitable de régime dans ce pays, il n'y a pas là
de justification à une décision unilatérale de recours à la guerre. Quelle que soit l'évolution prochaine des événements, cet ultimatum met en cause l'idée que nous nous faisons des relations internationales. Il engage l'avenir d'un peuple, l'avenir d'une région, la stabilité du monde. C'est une décision. Although we have not found stockpiles of weapons of mass destruction, we were right to go into Iraq. America and the world is safer because we did. As we all did that day, these men and women searching through the rubble took it personally. I took it personally. I have a responsibility that goes on. I will never relent in bringing justice to our enemies. I will defend the security of our country, whatever it takes. He would use military force only if approved by the United Nations. Kerry would let Paris decide when America needs defending. I want Bush to decide. Tässä kilpistyy tämä, sanotaanko, Ranskan ja Yhdysvaltojen, mutta myös ehkä Euroopan ja Yhdysvaltojen välinen vuoropuhelu, jos sitä kauniisti niin kutsuu, mutta siinä näkyy myös tämä sotapresidentti. Voiko sanoa, että sotapresidentti voitti? Voi sanoa. Mielestäni se on se yksi asia, joka aina unohtuu yhä edelleen, on se, että tämä retoriikka, joka kuulostaa ihan pöyristyttävältä meidän eurooppalaisten korvissa, niin se on sotaa käyvän maan retoriikkaa. Ja tässä mielessä kyllä mä luulen, että se lopulta tämä ratkaisu oli se, että kun oli tämmöinen johtaja, niin kuin Clinton sanoi, että amerikkalaiset valitsee mieluummin semmoisen, joka on strong and wrong, eli oikeassa, väärässä, mutta vahva, kuin sellaisen, joka on heikko ja oikeassa, niin tässä nyt kävi sellainen, että tätä punnittiin. Ja tämä retoriikka, joka kuulostaa päivä päivältä yhä kauheammalta, kun sitä kuuntelee, niin on mun mielestä aika pitkälle pantava sen tiliin, että se shokkivaikutus ei selvästikään vieläkään ole hälvennyt kokonaan amerikkalaisten mielestä, jonka tämä terroristi-isku sai aikaan. Niin, mä satuin olemaan silloin New Yorkissa syyskuun 11. päivä, ja voin kyllä vakuuttaa, että se päivä vaikutti kaikkiin amerikkalaisiin hyvin syvällisesti. Ja sen tuloksia tietysti ihan edelleen, niin kuin sen tulokset tämäkin vaali on. Joo, minusta se tapa, jolla tässä kehystettiin tuo asia, se on usein sellainen, jonka mä näen Suomessa ja Euroopassa. Mä olisin tehnyt sen ehkä toisin ja kuvittelisin, että se tehdään toisin USA:ssa. Se olisi alkanut Berliinin muurin kaatumisella ja seuraava jakso olisi ollut syyskuun 11. päivä. Kun tapahtui tämä syyskuun 11. päivä, mä olen ollut Yhdysvallassa varmaan 18 vuotta, mä menin luovuttamaan verta ensimmäisten joukoissa ja sitten kävelin ihan sinne alas. Ja siinä nostettiin sitten tuhkaisia ihmisiä, etsittiin ruumiita, joita ei löytynyt. Ja se 11. päivä ei ollut se pahin päivä. Se oli se 12. päivä, jolloin ihmiset alkoi hakemaan omaisiaan. Ja niillä ei ollut muuta kuin se polaroid-kuva. Se oli hyvin lämmin ja kaunis syksy. Ja se oli kuuma. Ihmisiä kaatui kadulle. Tämä toistettiin medioiden toimesta niin kuin pitääkin ympäri Yhdysvaltain. Se oli se akuutti syy näille tapahtumille. Mutta se syvempi syy, palaan tähän vielä kerran, on USA:n kansainvälisen roolin etsiminen kylmän sodan jälkeen. Ja se alkoi jo 89. Nämä on jälkilauseita, 9.11, Afganistan, Irak ja se, mitä tapahtuu mahdollisesti Iranin ja Pohjois-Korean kanssa. Mutta Yhdysvalloissakin, niin kuin New Yorkin kaduilla, jossa, niin kuin sanoit, 12. päivä oli nämä tunnelmat silloin syyskuussa, niin toisaalta siellä nyt sitten myöhemmin marssittiin ja osoitettiin mieltä Irakin sotaa vastaan. Joo, mutta Irakin sota onkin asia numero 2. Ensin on terrorismin vastainen taistelu. Ja uskon, että siinä niin kansainvälinen yhteisö kuin amerikkalaiset ovat varsin yksimielisiä. Mutta kysymys onkin siitä, että mikä on sitten sen terrorismin vastaisen taistelun suhde Irakin sotaan. Ja sehän on tällainen hieman kiistelty asiakokonaisuus. No mikä se on Yhdysvalloissa? No mä pelasin sitä kahden henkilön kanssa käymäni keskustelun pohjalta. Toinen on Joseph Nye, joka edustaa
demokraatteja, toimi presidentti Carterin ja Bill Clintonin hallituksessa turvallisuuspoliittisena neuvonantajana. Hänen näkemyksensä mukaan Yhdysvallat on yhä edelleen ylivertainen sotilaspolitiikassa, mutta se ei voi harrastaa kansainvälistä politiikkaa pelkästään sotilaspoliittisin elein. Tämä on hyvin tärkeä näkökulma. Toinen on se, että Yhdysvallat ei enää hallitse maailmantaloutta. Sen täytyy olla multilateraalisten ja muilla alueilla, vaikka se onkin niin vahva sotilaspoliittisesti. Toinen kanta on Francis Fukuyamalta, joka tunnetaan vapaiden markkinoiden suurena tulkkina ja joka itse lukee itsensä niin sanottuihin neokonservatiiveihin, joista minusta on hyvin outoa ilmaa täällä Suomessa ollut. Ja hän totesi, että hän seisoo Bushin politiikan takana, mutta hänen mielestään Irakin sodassa tehtiin vakavia virheitä ja hallituksen pitäisi tunnustaa niin ja mennä eteenpäin. Tuohon Danin analyysi, joka on mun mielestä erinomainen, liittää yhden toisen tämmöisen syvärakenteen, ja se on oikeastaan paluu 60-luvulla. Eli katsotaan näitä kahta herraa, jotka olivat tänään vastakkain, niin ne ovat kummatkin 60-luvun suurten ikäluokkien kasvattaja, jotka ensimmäistä kertaa nämä ikäluokat otti yhteen, kuten tiedetään 60-luvulla. Samat moraalikysymykset, samat kysymykset Yhdysvaltain roolista maailmassa, jotka on haudattu hyvin pitkäksi aikaa, ja nyt ne on tullut takaisin. Näyttää jopa siltä, että nämä tämän ikäiset henkilöt, jotka aloittivat aktiivisen osallistumisensa politiikkaa ja työelämää tällä debatilla, käyvät sen debatin nyt, kun ovat siirtymässä pikkuhiljaa eläkkeelle siitä, että mihin suuntaan Yhdysvaltain arvomaailma ja rooli maailmassa menee. Ja nämä kaksi yhdessä on ehkä niitä syvävirtoja, jotka tässä kuitenkin oli vaikuttavina, ja jonka takia tämä oli niin kauhean jakautunut tämä. Mutta Euroopasta nähden esimerkiksi Irakin sota oli laiton sota, sillä ei ollut perusteita. Niin oli myöskin Kosovon pommitukset aikanaan. Eli se ei ole mun mielestä se, että jos on laiton tai ei, ja tuossa viitattiin siihen, että onko YK hyväksyntä tai ei. YK on antanut aika vähän hyväksyntöjä yleensä sodille, koska siellä on yleensä joku suurvalloista käyttänyt. Se, että Euroopan näköpiiristä se ei ollut moraalisesti oikein. Se ei ollut niin kuin, että se oli se juttu. Mun ei mielestä vaan kansainvälisen oikeuden niin kannalta niin, nimenomaan. Kyllä minun mielestäni me ollaan perinteisesti lähdetty siitä, että YK:n turvallisuusneuvosto kantaa periaatteessa vastuun kansainvälisestä kollektiivisesta turvallisuudesta ja tällaisiin hyökkäystoimiin jonkunlainen legitimointi heidän taholtaan on tarpeen, ja tietysti tämän puutteessa, ja kun Bush lähti ikään kuin yksin liikkeelle, niin siitä syntyi tämä. Mutta Clinton kävi 3 sotaa, ja yhdessäkään ei ollut YK:n mandaattia. Mä vielä palaisin siihen, että ei se, että YK toimii, joskus me toivotaan, että se toimisi ja muuta, mutta kysymys nyt Irakin sodissa, että jos siellä olisi ollut yksi veto, ääni jostain, vaikka Kiinalta, mutta jos eurooppalaiset olisivat olleet sitä mieltä, että tämä on humanitaarinen katastrofi, sinne pitää silti mennä, niin kyllähän silloin me oltaisiin hyväksytty. Mä en hyväksy sitä analyysiä, että se olisi ollut tämä lainopillinen asia tässä tärkeä, vaan erilainen näkemys siitä, oliko se hyväksyttävää moraalisesti ja eurooppalaisten mielestä se ei ollut. Kerin mielestä se ei myöskään ollut hyväksyttävää. Hän viestitti sitä, että hän toimisi toisin. Hän toimisi sillan rakentajana, hän toimisi yhteistyössä. Miksi tätä Kerin viestiä ei Amerikassa selvästikään haluttu ottaa vastaan vaalituloksesta, hän sen näkee? Siinä on monia tekijöitä, mutta minusta jos katsotaan Bushin näkökulmasta asioita, Kerin linjausta, niin me Euroopassa usein personalisoidaan liikaa, psykologisoidaan liikaa. Meidän ei pitäisi katsoa niinkään Bushin kantaa kuin sitä pahaa puolustusministeriön ja ulkoministeriön välistä ristiriitaa, joka on noin 10 vuotta valinnut jo Yhdysvalloissa tasaisesti vaurioitunut yhä enemmän, jota sitten heijastaa Bushin kannanotot, jotka perustuvat aika paljon siihen intelligenssiin, siihen tietoon, joka näiltä suurilta organisaatiolta tulee. Mitä tulee Kerryin taas, niin minusta hän siinä vaiheessa, kun kääntyi Clintonin puoleen, teki hyvin viisaan teon. Mutta hän teki yhden virheen. Hän kääntyi oikeiden henkilöiden puoleen, mutta hän ei kuunnellut heidän neuvoa. Ja heidän neuvo oli, it's the economy, stupid. Että hän olisi pitänyt keskittyä talouspoliittisiin seikkoihin, missä hän oli vahvoilla. Sen sijaan hän keskittyi turvallisuuspoliittisiin tekijöihin, missä hän ei ollut vahvoilla monien amerikkalaisten mielestä. Siinä meillä voi olla monenlaista erilaista näkemystä kenties. Oliko hän Bushina vahvalla tai ei. Siitä paitsi Kerry oli äänestämässä sen puolesta, että Yhdysvallat lähtee tähän Irakin sotaretkeen, että tietyllä tavalla hänenkin asemansa oli hieman erilainen.
No, vaalikamppailussa nähtiin esimerkiksi Michael Moore -elokuvineen, jota Suomessakin on voitu katsoa. Liikkuivatko demokraatit jollakin tavalla liikaa vasemmalle? Käyttivätkö he vaalitaistelussaan liian amerikkalaisittain katsottuna vasemmistolaisia keinoja? En mä usko, että sen leffan jälkeen niin monikaan republikaani kyllä äänesti demokraattia. Kyllä se sen verran meni niin kuin yli äyräidensä, mutta tietysti se sisälsi sinänsä mielenkiintoista informaatiota, joka kyllä oli aika kauhistuttavaa eurooppalaista. Se myös saarnasi käännytetylle, minkä tavallaan tässä totesit, ja sikäli se minusta ei muuttanut tilannetta yhteen tai toiseen suuntaan. Mä olen itse ajatellut, että se on saattanut itse asiassa luoda monia republikaaniäänestäjiä. Täytyy muistaa, että me puhutaan hyvin pienestä ryhmästä henkilöitä, jotka mietti kantaansa tuossa vaiheessa. Toinen seikka, jota mä korostaisin, on kyllä se, että se tieto, joka meille tulee USAsta, usein se, mikä on marginaalista USAsta, se otetaan tällaisena mainstream yleisen enemmistön näkemyksenä Euroopassa, kun siihen halutaan tarttua. Sen seurauksena me ollaan yliarvioitu Kerryn ansiot, jotka ovat mittavat. Mä kunnioitan tavattomasti hänen ansioitaan, mutta aliarvioitu Bush kaiken aikaa. Ja mitä tulee Mooreen, hänellä oli dokumenttiaineistoa hallussaan, jonka hän halusi pitää vaan tähän elokuvaan. Hän ei antanut sitä uutistoimistojen käyttöön, hän ei antanut sitä demokraattisen vaalikoneiston käyttöön, kun olisi voinut antaa. No, henkilökohtaisesti mä en kyllä usko, että se olisi tehnyt suurempaa vaikutusta lopputulokseen näissä vaaleissa. Tässä ehkä semmoinen tärkeä asia on se, että tosiaan tutkimuksen mukaan 3% republikaanien kannattajista on nähnyt Michael Mooren elokuvan. Eli tosiaankin siinä saadaan uskovaisille. Ja päinvastoin sitten tämä Kristuksesta kertova elokuva, niin 7% demokraattien kannattajista, luku on suunnilleen oikea, oli nähnyt sen. Että kysymys näissä ei ollut siitä, että olisi taisteltu siitä keskustasta, sitä ryhmästä, joka ei ole päättänyt, vaan yritettiin mobilisoida omat joukot, ja siinä nyt sitten republikaanit onnistuivat paremmin mobilisoida oma peruskannattajajoukko, ja tämähän vaan kertoo siitä, kuinka jakautunut tällä hetkellä Yhdysvallat on. No, mikä vaikuttaa amerikkalaisäänestäjiin? Mikä on median rooli? Mainontaan käytettiin ennätysmäinen summa, $600 miljoonaa Bush ja Kerry käyttivät, joka on kolminkertainen määrä esimerkiksi edellisiin vaaleihin verrattuna. Mikä on se ratkaiseva? Se nähdään usein Euroopassa kamalan suurena. Mä tulin Yhdysvaltoihin 86. 80-luvun alkupuolella 3 johtavaa networkia ja kansallista TV-asemaa hallitsi 90% audiensissa, yleisöistä, mikä tarkoitti sitä, että ne tavoitti parhaaseen katseluaikaan kello 8 vai 11 välillä illalla kaikki saman tien. Nykyisin hallitsi ehkä 40% sitä audiensista. Mukaan ovat tulleet satelliittikanavat, digitaalikanavat, syndikoidut TV-ohjelmat, itsenäiset TV-asemat, puhumattakaan kaapelikanavista. Se media on tavattomasti pirstoutunut. Se, missä ei ole ollenkaan se vaikutustekijä. Jos näissä vaaleissa oli jotain erikoista, se oli pikemminkin se, että mikä oli marginaalista sen laajan yleisön kannalta. Siitä tuli usein suuri keskustelun aihe. Ja mä epäilen, että se johtui siitä, että nämä vaalit oli puhuttu niin monen kertaan mediassa, että täytyy löytää uusia aiheita, jotka saattoi olla mielenkiintoisia. Mediassa nyt tietysti yksi sellainen merkittävä tekijä on se, että sanotaan sitä Fox-ilmiöksi, eli tämä Fox News-kanava, joka selkeästi otti tämmöisen republikaanisen linjan ja on ottanut aika pitkään. Ja tämähän on semmoista keskustelua, jota Yhdysvalloissa on käsittääkseni käyty aika pitkään, että on pidetty, että tämä kansallinen päämedia on ollut liberaalien tai eurooppalaisten tai vasemmistolaisten hallussa, ja nyt katsotaan, että tilanne on tasapainottunut, kun on tullut tämmöinen republikaanien kanava. Mutta että mitä se tarkoittaa mun mielestä on se, että menty vähän semmoiseen vanhanaikaiseen suuntaa Suomesta lähti, kun meillähän oli ennen nämä puoluelehdet, jotka julisti kaikki omaa totuuttaan. Menty vähän tällaiseen suuntaan. Näin se näyttäytyy tänne päin. No, yksi keskeinen asia oli ilmeisesti tämä sotapresidentti ja turvallisuus, niin kuin tässä puhuttiin. Mutta sitten toinen asia, joka on nostettu esille merkittävänä, olivat nämä moraalikysymykset, uskonto, avioliitto ja niin edespäin. Katsotaan kampanjan ajalta vähän lausuntoja. It's a big thing, this war. It's a fight between a just regard for human dignity and a malevolent force that defiles an honorable religion by disputing God's love for every soul on earth. It's a fight between right and wrong, good and evil. Lord, open our eyes this election season to see that so many crucial issues hang in the balance. The sanctity of life is at stake. Traditional marriage is at stake.
religious tolerance is at stake, and the security of our nation is at stake. Do you believe homosexuality is a choice? You know, Bob, I don't know. I just don't know. I do know that we have a choice to make in America, and that is to treat people with tolerance and respect and dignity. But as we respect someone's rights, and as we, you know, profess tolerance, we shouldn't change, or have to change, our basic views on the sanctity of marriage. I believe in the sanctity of marriage. I think it's very important that we protect marriage as an institution between a man and a woman. We're all God's children, Bob, and I think if you were to talk to Dick Cheney's daughter, who is a lesbian, she would tell you that she's being who she was. She's being who she was born as. I think if you talk to anybody, it's not a choice. Some Catholic archbishops are telling their church members that it would be a sin to vote for a candidate like you because you support a woman's right to choose an abortion and unlimited stem cell research. What is your reaction to that? I respect their views. I completely respect their views. I am a Catholic, and I grew up learning how to respect those views, but I disagree with them, as do many. I believe that choice is a woman's choice, between a woman, God, and her doctor. CBS:n vaalianalyysissä, jota tänään katselin, niin siellä arvioitiin, että näissä vaaleissa nousi poikkeuksellisen vahvasti esiin nämä uskonnolliset kysymykset. Bussin takana olivat tällaiset tosi uskovaiset ihmiset, joilla moraalikysymykset ovat erittäin tärkeitä. Ja katsottiin, että tämä jakaa Yhdysvaltain historiassa nyt maata enemmän kuin koskaan. Mitä te sanotte tähän? No ensinnäkin 11 osavaltiossa suoritettiin tällainen kansanäänestys, jossa äänestettiin siitä, liitetäänkö niiden perustuslakeihin maininta siitä, että avioliitto on naisen ja miehen välinen liitto, ikään kuin sillä tavalla poissulkien tällaiset homo- ja lesboavioliitot. Tämä tietysti kirvotti myöskin erilaisia kristittyjä ryhmiä vaaliuurnille sikäli kun olen oikein näitä tuloksia arvioinut, niin tällaiset evankeliset kristityt suurin joukoin osallistuivat nyt vaaliin ja niiden antamista äänistä kai 75% meni bussin puolelle. Osoittaako tämä, että uskonnolliset voimat ovat voimistumassa Yhdysvalloissa? Dan. No mä sanoisin näin, mä katson tätä asiaa ihan toisesta kulmasta. Ja uskonto on tärkeä asia, se on suuri merkitys, mutta täytyy ymmärtää, että Yhdysvallat on monikulttuurinen kansakunta. Ja mä uskon, että tämä on suuri syy siihen, mitä sitä ei oikein meillä ymmärtä. Meillä on hyvin tasa-asteinen yhteiskunta, jossa muutosta ei paljon tapahdu. Siellä tapahtuu. Kun siis puhutaan arvoista, siinä etsitään jotain, joka pitää yhdessä kansakuntaa, joka kokee suurta dynaamista muutosta. Ja vielä tärkeämpi seikka. Se vaaliasetelma näiden osavaltioiden suhteen, se kuva, jonka näytit, se olisi kiva saada uudelleen tuohon ruutuun. Jos sitä katsotaan tarkkaan, nimittäin... Näytetään sitä karttaa, niin. Joo, jos sitä katsotaan tarkkaan sitä karttaa, niin se, mitä me siitä nähdään, on, että tämä oli tavallaan vuoden 2000 toisinto. Eli meillä on tilanne, jossa nämä itärannikon vanhat teollisuusmahdit menee demokraattien taakse, teollisuusvaltiot, osavaltiot ja sitten nämä suurkaupungit. Sama me nähdään länsirannikolla tietyssä mielessä. Ja sitten me nähdään tuossa nuo järviosavaltiot. No se on perinteisesti... Suomalaisetkin ovat siellä. Mutta mistä Bushin kannatus tulee? Katsokaa noita alueita. Se tulee näistä vuoristo-osavaltioista, se tulee lännestä ja nyt se tuli myös Floridasta. Nämä on osavaltioita, jotka ei tee bisnestä Atlantin yli tai Tyynen valtameren yli, eli ei ole riippuvaisia multilateralismista samalla tavalla. Meillä on tapana Euroopassa minusta niin kuin ensin näyttää juuri näitä filmejä, mikä on ihan oikein. Kaikki nämä ilmiöt tapahtuivat. Meillä oli näitä uskovaisia tapahtumia siellä. Ja sitten kuvitella, että Bush edustaa vain sellaista harvinaista pientä outoa klikkiä, joka on tosi omituinen. No se on tosi omituinen klikki, mutta kyllähän edustaa tavallisia amerikkalaisia. Se me nähtiin näissä vaaleissa ja sitä me ei saataisiin kieltää. Me nähtiin tässä äsken
Bushin lausunto siitä, hän vastasi tähän mitä on avioliitto ja parisuhde ja että se on heteroseksuaalinen. Tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa teitä, että Italian komissaari Rocco Buttiglione sai juuri lähteä komissiosta, koska hän korosti tällaisia konservatiivisia arvoja ja väheksyi homoseksuaalisia liittoja. Bush sai tukensa nimenomaan tämän kaltaiset. Kulkevatko Eurooppa ja Yhdysvallat eri suuntiin näissä arvomaailmoissa? Tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys ja voi olla, että kulkevat ja uskoin, että hyvin paljon on sellaisia piirteitä, että erilleen pikkuhiljaa mennään. Mutta juuri tässä kysymyksessä, tässä niin kuin arvokonservatismin kysymyksessä, niin pelkäänpä pahaa, että Eurooppa ei ole niin paljon erilainen kuin Yhdysvallat. Eli jos olisi otettu kansanäänestys mukaan lukien uudet EU-jäsenvaltiot, jossa uskonnollisuus, konservatiivisuus, katolisuus on hyvin voimissaan, ja otettu kansanäänestys siitä, että saako komissaari Italiasta jatkaa vai ei, niin en tiedä, miten olisi käynyt. Mutta ei tehdä kansanäänestystä, vaan siellä kuitenkin enemmistö päätti siitä, että hän sai lähteä. Mutta jotakin se kuvaa ja heijastaa parlamentti. Niin, mutta se mitä mä yritän sanoa, että ihan selvästi Euroopan eliitin arvot on erilaiset kuin tällä hetkellä Yhdysvaltain kansan tai Yhdysvaltain eliitinkin arvot. Mutta mä en ole ihan varma laajentuneessa Euroopassa, pitääkö se näin, onko se näin suuri tämä ero vai ei. Se mulle on avoin kysymys. Mä oon tuosta aika paljon samaa mieltä ja kyllähän niin kuin tämä poliittinen eliitti, kyllähän se, minusta se on lähempänä Euroopan poliittista eliittiä kuin mitä myönnetään. Mä uskon myös siihen, että pidemmällä tähtäimellä se tulee poikkeamaan, koska intressit on erilaisia, ei se ole sen kummallisempaa. Mutta mitä tulee tähän italialaisen tapaukseen, mä sanoisin vain, että tervetuloa Yhdysvaltoihin. Kun luodaan tällaista suurta kauppaliittoutumaa, niin siellä on hyvin erilaista ilmaa, jossa poliittisen eliitin päätös ei välttämättä vastaa kaikkien kansanosien päätöstä. Ei se mitä Washingtonissa tapahtuu, en minä ole sitä niin varma, pidetäänkö siitä omaansa Nebraskassa, vaikka New York Cityssä pidettäisiin. Mutta oletko samaa mieltä siitä kuin Penttilä myöskin siitä, että ehkä näemme tässä Yhdysvalloissa myös merkit siitä, että mennään tämmöiseen konservatiivisempaan arvomaailmaan? Mä olen siitä vähän eri mieltä, että onko se konservatismi, ja mä huomauttaisin tavallaan sitä tosiseikasta, kun me katsotaan näitä ikäluokkia, jotka ja ihmisiä, jotka ovat nyt Kerryn ja Bushin takana, väittelevät näistä asioista. Monet heistä oli aika radikaaleja tässä muutama 10 vuosi takaperin. Nyt he tekevät lapsia. Heistä tulee pikkuhiljaa konservatiivia, kun he kasvaa elämässä. Ja ehkä he taas jossain vaiheessa muuttuu, kun lapset lähtee maailmalle. Tässä on myös sellaista sukupolvin dynamiikkaa menossa. Ehkä tärkeämpi näkökohta tässä on sitten se, mitkä mä huomasin noista vaalituloksista, että Kerry ei oikein hyvin sanonut taakseen latinoja. Ja tämä oli minusta vakava ongelma hänellä. Clinton sai. Kerry ei myöskään sanonut taakseen Reagan-demokraattia. Clinton sai. Siinä myös Gore epäonnistui. Että täytyy niin kuin syljellä koko sen kansan arvoja. Mä en näkisi tätä vaalia vaan niin kuin Bushin menestyksenä. Mä katsoin sitä myös demokraattien epäonnistumisena. Mutta arvot heijastuvat myös lainsäädäntöön. Esimerkiksi tämä aborttikysymys, joka on noussut presidentilliselle tasolle. Tulevatko nämä asiat näkymään myös Yhdysvaltain lainsäädännössä nyt tulevalla kaudella? Liikaa korostaa sitä. Pikemminkään mä näkisin tämän syyn siihen, että nämä arvokysymykset nousi niin voimakkaasti, että se oli Karl Rove, eli tämän republikaanin päästrategikko, joka sanoi Bushille, että nyt ehdotat perustuslain muutosta, joka kieltää homoliitot. Aivan pöyristyttävä ajatus, joka oli varma, että se kohderyhmä, joka tykkää tästä ajatuksesta, jonka äänestyskäyttäytymisestä ilmeisesti vaalit ehkä ratkesivat, niin lähtee uurille. Ja sitten tämä kantasolututkimus, toinen sellainen niin kuin nappi, josta painamalla saa nämä ryhmät liikkeelle, että myönnän sen, että varmasti tämmöistä ajatusmaailmaa ja käyttäytymistä on hyvin paljon, jossa konservatiivisia arvoja korostetaan, mutta se haluttiin vielä mobilisoida se äänestäjäkunta liikkeelle ottamalla nämä esiin. Otetaan tähän väliin tuore välähdys tuolta presidentinvaaleista, eli demokraattien presidenttiehdokas John Kerry on hetki sitten siis tunnustanut tappionsa Yhdysvaltain presidentinvaalissa. Kerry esiintyi kannattajilleen kotikaupungissaan Bostonissa yhdessä varapresidenttiehdokkaansa John Edwardsin kanssa. Ja Kerry kiitti kannattajien hyvästä kampanjasta ja kuvasi 2 vuotta kestänyttä vaalityötä unohtumattomaksi kokemukseksi ja kehotti vaalien kahtia jakamaa kansaa nyt yhdistämään rivinsä. Earlier today I spoke to President Bush and I offered him and Laura, our congratulations on their victory. We had a good conversation, and we talked about the danger of division in our country and the need
the desperate need for unity, for finding the common ground, coming together. Today, I hope that we can begin the healing. In America, niin, tässä siis Kerry kertoo soittaneensa Valkoiseen taloon ja onnitelleensa Bushia ja tämän vaimoa Lauraa voitosta ja kertoi, että heillä oli hyvä keskustelu, jossa he puhuivat tästä Yhdysvaltojen uhkaavasta vaarasta, eli kansan kahtia jakautumisesta. Ja Kerryn mukaan Bush ja hän olivat yhtä mieltä siitä, että amerikkalaisten pitää yhdistyä, ja Kerry kehotti kannattajien aloittamaan sovinnon teon tänään. Mitä te sanotte tästä, jota on kovasti pidetty esillä ja sitä kärjistettykin, että nyt on Yhdysvallat on haljennut kahtia ja siellä on syvä vako Kerryn ja Bushin kannattajien välillä? No, tämä tietenkin pitää tällä hetkellä varmasti paikkansa, mutta ainahan tämä toinen kausi presidenttinä antaa tiettyä vapautta ja jokainen presidentti varmasti myös pohtii sitä, minkälainen kuva heistä historiaan jää. Jos Bushin ensimmäinen kausi on ollut sotapresidentti, niin varmasti toisella kaudella olisi mahdollisuus luoda kansallista yhtenäisyyttä ja toisaalta myös kansainvälistä yhteistyötä lisätä ja ikään kuin olla tällainen kokoava ja rakentava presidenttihahmo. No, kuinka syvät juovat tämä on repinyt tämä presidentinvaalitaistelu, Dan, sinun mielestäsi? No, jos mediaa uskoo, niin ehkä hyvinkin syvät. Minusta ne on poliittisia eroja, ne on eheytettävissä, mutta ne tulee tietenkin eheyttää kansallisella tasolla, ne tulee eheyttää kansainvälisellä tasolla. Mutta sitten kysymys on siitä, että jos otetaan ensin tuo kansainvälinen taso, kuinka syvällä ne on esimerkiksi Euroopan ja USA välillä. Mä väittäisin jälleen kerran, että kyse on rakenteellisesta muutoksesta. Ne ei ole laisinkaan syvällä talouden puolella. USA:sta Eurooppaan tulevat sijoitukset Center for Transatlantic Relations tutkimuskeskuksen kautta oli 87 miljardia dollaria viime vuonna, siis korkeimmat historiassa. Ne on korkeammat kuin Euroopasta Aasiaan, USA:sta Aasiaan, Aasian sisällä tai Euroopan sisällä. Siis taloudellisesti USA:lla ja Euroopalla menee paremmin kuin koskaan ja paremmin kuin missään. Poliittisesti on nyt skismaa. Se on juuri päinvastainen tilanne kuin mikä oli kylmän sodan aikana, jolloin oltiin poliittisesti yhdessä, mutta suorat sijoitukset oli alhaalla. Eli minusta tässä niin kuin liioitellaan ehkä näitä eroja tällä hetkellä ja vääjäämättä Bush joutuu miettimään uudelleen tämän eheytyksen kansainvälisesti. Se tulee tapahtumaan myös kansallisesti. No, mennään tähän talouteen, joka oli Kerryn eräänlainen vaalitaisteluteema. Hän yritti pitää sitä esillä, kun Bush piti tätä terrorismin vastaista sotaa, niin Kerry puolestaan nimenomaan tässä sisäistä, maan sisäistä taloutta, verotusta esimerkiksi. Katsotaan muutama Kerryn ja Bushin lausunto. Stand with me and together we're going to give America back its future by repealing the Bush tax cuts for wealthy Americans and investing. And investing in health care and education, children. Under George Bush's policies, middle class families are paying more. America's middle class can't afford a tax increase, and that's why we're going to give the middle class a tax cut. I'm going to ask America's wealthiest people, those making over $200,000 a year, to pay the same fair share that they paid under President Bill Clinton when our economy grew at a record pace. And back then, the rich got richer, but everyone else did too. The Kerry plan would move America down the road toward federal control of health care, which would lead to lower quality and health care rationing. Other countries have tried centralized health care, and it didn't work. We have great quality health care in America because it is a private-centered system, and I intend to keep it that way. Health care decisions ought to be between doctors and patients, not by officials in Washington, D.C. Tässä asiassa ainakin oli selkeä ero vaalikamppailussa Kerryn ja Bushin välillä. Kerry korosti tätä, että ei näitä veronalennuksia
rikkaille terveydenhuoltoon lisää. Tämä ei purrut äänestäjiin kuitenkaan sillä teholla, kun hän ehkä ajatteli. Miksi se ei purrut? Siinä voisi olla kaksi syytä. Ensimmäinen on se, että Florida, joka oli yksi näistä kiikunkaa kuin osavaltioista, niin siellä itse asiassa ilmeisesti talouskasvu kuitenkin sitten lähti vähän parempaan käyntiin juuri siellä kuin keskimäärin Yhdysvalloissa. Tämä oli yksi selitys, joka on annettu tämän päivän aikana. Toinen oli se, että mä itse asiassa soitin puhelimella ohioon siihen kauntiin, joka oli se viimeiseen saakka, oli kiikunkaa, kun jossa mä satuin olemaan vaihto-oppilaana hyvin kauan aikaa sitten, ja kysyin, että miksi siellä sitten ei äänestetty. Siellä on siis Ohiossa on 200 000 tai jotain työtöntä tullut ja kaikki menee päin prinkkalaan. Ja niin, että miksi ihmiset ei äänestänyt tämän talousagendan puolesta? Ja siellä vastaus oli se, että ihmiset ei äänestänyt lompakollaan, vaan äänesti turvallisuudesta. Ja nähtiin, että Bush oli turvallisempi. Eli se ei vaan purru tässä, että Bushin tämä pelottelu ja leadership, johtajuus ja tämä yhdistelmä, niin kuitenkin sai viime kädessä ilmeisesti sitä ihmistä ajattelemaan, että turvallisuus on tärkeämpää kuin nämä henkilökohtaiset taloudelliset. Siitä huolimatta tästä budjettivajeesta, työttömyydestä, näistä ongelmista, jotka varmasti näkyvät terveydenhuollon näistä leikkauksista huolimatta, ne näkyvät ihmisten elämässä siellä kuitenkin. Mutta mä olisin tästä samaa mieltä sikäli, että, ja siihen viittasin aiemmin itsekin, että Kerry epäonnistui kääntämään huomion talouspoliittisiin kysymyksiin, jotka kuitenkin oli keskeisiä amerikkalaisille äänestäjille, niin hyvin kuin hän selviytyi minusta TV-debateissa. Hän epäonnistui tässä tehtävässä. Siinä hän otti Clintonin taakseen, mutta ei siis kuunnellut Clintonin neuvoa. Se oli vakava virhe. Kun demokraatit 1994 yritti viedä läpi tätä uudistusta, silloinhan takana oli rouva Clinton ja Ira Magaziner. Ja kun mä kysin Ira Magazinerilta tästä asiasta, hän myönsi sen, että se suunnitelma silloin oli liian kompleksinen. Se ei mennyt läpi osin heidän siitä tavasta johtuen, jolla he ikään kuin paketoivat sen. Nyt se suunnitelma, joka Kerryllä on, ehkä se ei ole paras mahdollisista, mutta se olisi ollut hyvin tärkeä viedä läpi. Se on pakko viedä läpi jossain vaiheessa. Tämä luo minusta kyllä vakavia ongelmia, samoin kuin nämä verotuskysymykset. Jos progressiivisuudesta luovutaan, tämä polarisaatio kasvaa ja se on aika pommi. Siihen liittyy myös sitten tietenkin läheisesti se, että kun Bush nyt toivaksemme ryhtyy ehdyttämään kansaa sisäisesti Yhdysvaltoja, hänellä on takanaan sitten oma puolue senaatissa ja kongressissa. Onko hänellä vapaat kädet nyt, voiko sanoa, tehdä mitä hän haluaa? Mä sanoisin, että hänellä ei ole vapaita käsiä siksi, että tämän kaksoisvajeen takana ei ole kaikki republikaanit. Monet kannattavat sitä, mitä Kerry ajoi takaa, siis tämän vajeen leikkaamista, muun muassa entinen valtiovarainministeri Rubin. Joten avainkysymys on se, ketkä tulevat muodostamaan Bushin seuraavan hallituksen. Ei vaan ulkoministeri, puolustusministeri, mutta myös talousministeri, koska talouspolitiikka jossain mielessä on ollut hiukan ajopuun roolissa. Mitä me näemme? Näemmekö me henkilövaihdoksia Bushin hallinnossa? Kyllä me nähdään. Colin Powell lähtee. Sitä on puhuttu jo pitkään. Se on valitettavaa. Sitten en usko kyllä tuohon aivan tämän päivän tieteen mukaan. Mutta sitten toivotaan, että olet paremmin informoitu. No en. Kun minä. Jos Colin Powell ei lähde, niin sitten se, joka mun mielestä on varmasti arvioitavana, on se, että Rumsfeld, josta on tullut symboli sille, mikä kaikki meni huonosti Irakissa ja menee yhä edelleen, niin uhrataanko hänet? Ja mä luulen, että tässä on aivan avainkysymys. Ja jos hänet uhrataan, niin silloin mä luulen, että se on eurooppalaisille semmoinen signaali, että niin kuin neokonservatiivinen eksperimentti on ohitse, palaamme enemmän tämmöiseen perinteiseen reaalipolitiikkaan, sori. Ja sitten samaten mä sanoisin, että talouspolitiikassa mä oon tästä samaa mieltä, että jos sillä puolella nimenomaan jonkinlainen myönnytys näissä veroleikkauksessa tehdään, niin se olisi symboli sille tielle, että halutaan rakentaa siltä. No mitä me näemme nyt kahden kauden presidentiltä? Tätä on verrattu esimerkiksi Reaganin kausiin, että ensimmäinen kausi on aggressiivinen ja ehkä vähän arvaamatonkin, ja toinen on sitten tällainen maltillinen ja sillanrakennuskausi. Voiko Bush perääntyä siitä, mitä hän, jos me katsoimme tuossa, mitä hän sanoi, että minä teen sen, minkä minä haluan? Kun tässä puhuttiin Bushista, käytettiin ilmaisua, niin kuin usein käytetään Suomessa ja Euroopassa, sotapresidentti. Hän on sodassa, niin kuin Yhdysvallat on sodassa, mutta hän ei ole sodassa, jonka hän valitsi. Se seuraa 90-luvulta, se seuraa syyskuun 19. päivästä.
Me voidaan väitellä niistä päätöksistä ja linjauksista, jotka hän on tehnyt, mutta hän ei ollut sillä linjalla alun perin. Hän aivan samoin kuin aikanaan monet muut, ajattelen Wilsonia ja Trumania, halusi olla nimenomaan kotimaisen politiikan presidenttiä. Bushin painotus hänen vaalikampanjassaan alun perin oli koulutuksessa ja tällaisessa maltillisessa konservatismissa. No nyt se imago, joka hänestä on tullut kansainvälisesti, on toki kaikkea muuta. Me voidaan spekuloida loputtomiin. Siinä on varmasti syynsä, eikä totteraan, sille imagolle, joka hänestä on tullut kansainvälisesti. Ilman muuta, mutta mä nyt hiukan huomattaisin siitä, että ei se vaan sitä persoonasta johdu, vaan se johtuu Pentagonin ja ulkoministeriön välisistä ristiriidoista, siis Rumsfeldin ja Powellin hyvin erilaisista linjauksista. Mutta uskotteko te muutoksen? Mitä te arvioitte tätä, että mitä tapahtuu? Risto Penttilä uskoi, tapahtuuko muutos tällä toisella kaudella Bushin politiikassa? Kyllä mä ainakin uskon siihen, että tiettyjä merkkejä oli jo tänä syksynä YK:n yleiskokouksen puheenvuorossa ja uskon, että tämmöistä kansainvälistä yhteistyötä ainakin Bush tulee lisäämään ihan siitäkin syystä, että Irak retkineen ja sotineen on niin valtavan kallis hanke, että kyllä siinä tarvitaan eurooppalaisia ja muitakin tukijoita. Siltoja pitää rakentaa senkin takia. Entäpä sitten demokraatit ja toiset hävityt vaalit? Mitä tapahtuu demokraattisessa puolueessa? Mun mielestä pitäisi tapahtua kolme asiaa. Ensimmäinen on se, että pitäisi satsata think tankkeihin. Ne tarvitsee selvästi ihan uusia ideoita. Toinen on se, että tarvitaan vielä parempi niin kuin organisoituminen. Et siis vaali tämmöisessä koneistossa, republikaanit oli parempia, mukaan lukien kaikki paikallisradiot ja tämmöiset. Ja kolmas on se, että tarvitaan uusia kasvoja. Että ehkä varapresidenttiehdokas jää, mutta Hillary Clinton, tämän tyyppisiä. Niin, viime keväänähän New Yorkissa sanottiin, että jos kannatat Hillaryä, äänestä Bushia. Dan, sinulta kysyn vielä, kun nyt palaat ihan pian takaisin sinne kotiisi New Yorkiin, niin minkälaiseen tunnelmaan, minkälaiseen ilmapiiriin uskot meneväsi? Mä luulen hyvin odottavaan ilmapiirin. Odotetaan, minkälainen se hallitus on. Keskustellaan hyvin vilkkaasti intensiivisesti demokraattien sisällä. Miksi näin kävi? Siellä on yksi think tank, jota ei kuultu, nimittäin Democratic Leadership Council, DLC, joka oli Clintonin takana. Sen neuvot unohdettiin. Siellä painottettiin voimakkaasti sitä, että demokraatit, jotka ovat epäonnistuneet selkeästi leimautumaan vahvan turvallisuuspolitiikan kannattajaksi, eivät menesty. Demokraatit, jotka eivät osaa lunastaa etelää, eivät menesty. Ja demokraatit ennen kaikkea, jotka eivät saa suuryrityksiä taakseen, eivät menesty. Ja tässä minusta oli niin kuin monia virheitä, joita mä otaksun, että ne liittyy vähän tähän menneisyyteen, mihin tuo Penttilä viittasi aiemmin. Mitä tapahtuu sitten kansantasolla? Mä kertoisin sen pienen episodin. Kun tuonne Grand Centraliin menee Keski-Manhattanille, niin ennenhän siellä oli vaan liikenne, että se on suuri tällainen matkailukeskus, että menee junaa joka suuntaan. Kun sinne menee nykyisin, siellä on kansalliskaartilaisia, poliiseja, sotilaita. Jos sinne on tullut hälytys, siellä on kypäräpäisiä sotilaita, joilla on rynnäkökiväärit. Ne ei ole siellä vaan pelotellakseen amerikkalaisia terrorismilla, ne on saanut hälytyksen. No se hälytyksen kynnys voi olla hiukan alempi siellä kuin mitä se on täällä. Mutta se on reaalinen uhka. Ja joskus iltaisin siellä on pahempia hälytyksiä, jos on ollut biokemiallisia ryhmiä takana, kun kukaan ei ole menehtynyt, ne ei ylitä uutiskynnystä. Eli mä sanoisin, että me tehdään vakava virhe siinä, jos me ei oteta tätä terrorismia vakavasti. Mutta me tehdään myös vakava virhe, jos me ei nähdä USA:ta kriittisesti. Kiitoksia. Näihin sanoihin on varmaan hyvä päättää tämä lähetys. Kiitos keskustelusta ja kiitos myös katsojille. Aatokialleen ensi keskiviikkona. Näkemiin.